Tervetuloa Biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Toistan jokaisen drillin kahteen kertaan. Jälkimmäisellä kerralla sinun tulee toistaa drilli mukana. Opettaja opetus toimeen raatamaan. Käypäämme nyt genetiikkaa kaatamaan. Opettaja opetus toimeen raatamaan. Käypäämme nyt genetiikkaa kaatamaan. Sylki suustansa roiskuen hän kostuttaa. Kuivankin ilmapiirin sen sulostuttaa. Sylki suustansa roiskuen hän kostuttaa. Kuivankin ilmapiirin sen sulostuttaa. Emäksiä sojottamaan, jos saatte ja. Niihin kiinni sokereita, fosfaatteja. Emäksiä sojottamaan, jos saatte ja. Niihin kiinni sokereita, fosfaatteja. Rynnätkää molekyyliä videoimaan. Opitte juuri nukleotideoimaan. Rynnätkää molekyyliä videoimaan. Opitte juuri nukleotideoimaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Ellei käynnistyisi geenejä, solulle siitä seuraisi migreenejä. Tumassa ellei käynnistyisi geenejä, solulle siitä seuraisi migreenejä. Hölmönä solu raapisi kai pohjettaan, vailla proteiinin rakenne ohjettaan. Hölmönä solu raapisi kai pohjettaan, vailla proteiinin rakenne ohjettaan. Syvästi lämmittää sen tumaa sykkivää. Ohje, joka on DNA:ssa kykkivää. Syvästi lämmittää sen tumaa sykkivää. Ohje, joka on DNA:ssa kykkivää. Niin DNA kuin RNAkin villisti. On rakenteeltaan nukleotidillisti. Niin DNA kuin RNAkin villisti, on rakenteeltaan nukleotidillisti. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Nukleotideista meitä läksytetään. Keskeistä on, että ne emäksytetään. Nukleotideista meitä läksytetään. Keskeistä on, että ne emäksytetään. Opettaja lennokkaasti vääntelehtii. Hän emästen pariutumissään telehtii. Opettaja lennokkaasti vääntelehtii. Hän emästen pariutumissään telehtii. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Adeniinilla kuin piikissä lihana. Tymiini on tai urasiili ihana. Adeniinilla kuin piikissä lihana. Tymiini on tai urasiili ihana. Myös guaniinille lihoja piikin jää. Sytosiini sille pariksi kikin jää. Myös guaniinille lihoja piikin jää.
pariksi kikin jää. Säännöillä näillä saat mallinsa veroisen. Kopion geneistä vain nurin peroisen. Säännöillä näillä saat mallinsa veroisen. Kopion geneistä vain nurin peroisen. Ei geneettistä tietoansa vakumaan. Käy solu suuremmin vaan RNA-kumaan. Ei geneettistä tietoansa vakumaan. Käy solu suuremmin vaan RNA-kumaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Solut täysin aminohappoläjittä voisivat jäädä RNA-siirtäjittä. Solut täysin aminohappoläjittä voisivat jäädä RNA-siirtäjittä. Siirtäjä RNA-voimin partioidaan. Aminohappoja, jotka hartioidaan. Siirtäjä RNA-voimin partioidaan. Aminohappoja, jotka hartioidaan. Perustavat kuin eukon kanto komikaan. Ne toimintansa vaan myös ribosomikaan. Perustavat kuin eukon kanto komikaan. Ne toimintansa vaan myös ribosomikaan. Avautuu pääsy jatoille, marjatoille. Tarkasti lähetti RNA-matoille. Avautuu pääsy jatoille, marjatoille. Tarkasti lähetti RNA-matoille. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Proteiineja tuotetaan tyylikkästi. Aminoryhmä ja karboksyylikkästi. Proteiineja tuotetaan tyylikkästi. Aminoryhmä ja karboksyylikkästi. Tarvita siihen miehiä, ei esiä, että poistuu niiden välistä vesiä. Tarvita siihen miehiä, ei esiä, että poistuu niiden välistä vesiä. Aminohapot kytketään näin nauhaksi. Tunne ilmapiiri muodostuu lauhaksi. Aminohapot kytketään näin nauhaksi. Tunne ilmapiiri muodostuu lauhaksi. Parasta kiitää on siirtäjä ukkojen. Pois välttääkseen muodostumista tukkojen. Parasta kiitää on siirtäjä ukkojen. Pois välttääkseen muodostumista tukkojen. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Funky, funky, funky.
Funky, funky, yeah, yeah.